Oota. Ei! Meidän pitää kääntää se. Otetaan niinku kulmista kiinni. Samasta, ota tuolta yläkulmasta. Something's coming! Something's coming! Something's coming! Something's coming! Something's coming! What was it? I have no idea. I'm on the toilet. Come flush the toilet for me, please. Where are you? In the toilet, the next room. I do this. Yes. Mä näen sun kädet vaan tuolta. Do I look cute? Yes. What you gonna do now? I don't know. Can you Can I flush flush the it? toilet? It is kind of dirty. I don't know. Yes. Sun pää hyppii täällä. Oh, Näetkö I sä love that. tossa? No. Yes. Can you get me? The bitch. Is he shooting me head? Yes. Disrespect. I am already dead. I can't with that. Get it? What the fuck is that? It's heavy. It is. Got him! Oh my god, is he okay? I don't know. Talk, honey. Okay. Can you use... What the fuck? Mä voin tehdä mitään, kun mä vaan oksellaan. Sorry. Let's go. Jumistas Welcome back. kärryssä. Okei. Meillä on 4 tonnia tässä jo. Let's go. Excuse me. Yeah. You. Well, thanks. Ah! I did not agree to be a fucking jumping rope. Guys! Ei tarvita helmi tänne. Ah! Yes. Oh my god. Oh hei, tulkaa muuten tähän näin. Press the continue watching. Jälleen. Oh no! Mitä se räpiköi? Onko ne kaapit katsottu? Oh my god. Katoiko sä noi kaapit, Johanna, tosta? Katoin. Mä katoin kaikki. Okei. Okay. Oh my god, you too. What you gonna do now? Paina teetä ja kirjoita jotain. It sounds so funny. Oh my god! Ovi auki! Eikö tää ovi? Ui! Ai vittu! Ai vittu! Ai! Oh, yeah, Gabi.
Miksi annoit mun sun haarat mulle? A baby! A baby! Täällä vaan kidutetaan. Tulee joku! What is that? Ei, se on Ankka! Ei, älä! Oh my god! Vittu, lähdetään! Vittu, Health Täällä on- upgrade, range upgrade, että sä voit tarttua kauempaa ja... Anteeksi. I don't think you were sorry. Mä voin katsoa, että miten granaatteja käytetään, niin mut käytetään tälleenkin. Well then. That was nice. Vittu, tää on. Oh my god. Okei, moi. Tää on ruumis. Oh my god. I love this. Näkisvaippu 2 tuli. Missä on 3 ja... Tenho. Mä kuulen Tenho. Mun ääni kuuluu sun mikistä tosi. Apua! Little shits! Yes. Kuka vittu huusi tolleen? Pikku ihmiset jahtas mua. Kyllä ylireagoi. Oh vittu! Man down, man down! Whee! Oh vittu, ei mä saa hyppii. Ai saatana! Ei ole mun vikaa! Woo! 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 Ai vittu, mun nilkat! Ai! Oi voi. Mennäpä tää keirahalliin tässä vituusna. Mitä sä teet siellä? My best friendo! I'm inside your ass. Mihin vittuun mä oon menossa? Okei, no niin, rauhoitu ja katso karttaa. Vittu tonne! Rakas me auttaa. Ai saatana! Mä luulen, mä oon yksin tää! Niitten suuta aukeaa kunnolla. Why am I floating? Oh shit. Hello. Hello. Where are you taking me? To the adventure. Yay! Let's go. Ai vittu! I'm under the thing. Welcome back. Hei. Hei. Shit, oh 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 shit. That was epic game movement. Mä näin mitä. Are you here, honey? Yes. I don't know. Mä en voi enää tossa lopussa jaksaa kävellä, kun se näkyy noita V4. Yes, mä ymmärrän. I got it. Now we just need to wait. Are you fucking kidding me?